Joo. Tää oli hyvä. Jolle, otat tähän johonkin saa. Tähän johonkin saa pallon. Ei sitten ole pallon. Tuu päällä. Riittääkö vaihe? Vähän lähti. Joo, mä otan eestä sitten myöhemmin. Mitä?
Ei se tässä näy. No huuda nyt vähän aikaa sinne. Mitä? No hiihko siinä vaikka. Se tuli. Nyt tehdään suunnitella välillä. Eikö? No pomotan sinne palloa silleen mailan päälle. Pumutle vielä vaan. No nyt riittää, mä käyn pidolla. Pidätkö muka kattoo vai? Häh? Pidätkö muka kattoo sinne? Ei, mä kuvaan niinku näin. Mä kuvaan tuossa tarraa tossa sun merkissä, siinä rinnassa. Onko se niillä vai autilla? Näitä mua vaan yrit. Tää on Innillä, onks tää hyvä nyt? Tästä mä kuvaan. Veliä pojat! Thank you.
Kyllä, no niin. Oho! Älä käy liikaa! Tää on vaarallinen paikka. Joo. Toivottavasti. Oho. Ja pistä kädellä. No niin. Ihan läpi vaan. Nyt läpi asti. Ai nyt liian kaukaa, hei. Mitä? Sä yhden kerran tästä lopetin. Niin. Yhden kerran tästä näin, sit sä et saa sitä. No. Sit se on niin sit peli ratkaisu. No. Mä voitan. Nyt hypisit kunnolla, hei. Ota vähän, mä kuvaan sen lähemmän. Pidä sitä siinä niin. Pidä sitä kädessä nyt. Näin vaan. Mut se kyllä mä näen sitä. Miks tää on sitä? Pistä tonne sitä nestettiä. No ei se vähän rihillä näy. Ei, mut se näkyy, että sä teet sitä juomaa ja sitten se vähän heilutat siihen. No ei se pakko silleen pau. Ei. Jos sä sitä juomaa haluat mainostaa, niin toi nyt. Niin, mutta... Miten?
niin. Näin kun tästä näin. Niin, niin. Sille etsä. Mistä siihen nyt juoni? Joo, vähän aikaa. Annanko pulloa, että näytä sitä vähän jotain pulloa. Mä istuin.